Shutting them down. Go get him. Grenade! Caution. How do we get there? Fragment. Target site B. Ne var ki kabi piila? Silleen, että se on pystyä ampua se, että se joudut. Ok. Sä meet tolleen, niin sä pystyt, sä meet siihen sitä kirjahyllyä vai mitä paskaa vastaan, niin se meini, niin sitä ei pysty ampua sun, mutta kukaan ei tuu sieltä. Kun meillä ei kukaan varmista, jos heveni, niin kaikki tulee sieltä hevenistä. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. Miks mä vaan ostin Forsetin? Katsotaan mitä kaikki muut ostaa. Oh, light shieldit. Vai ylhäällä reissi? Aha, ei meillä ollu ees vittu spikeä täällä. Siellä? Sä juokset sinne? Kato miten tää chamberi tekee. Näinkö se mitä tää chamberi teki? Hän ei juossut. Sen kannattaisi juosta, kun se kuuli kaiken sinne. Kyllä kuulee kaiken täälläkin. Missä on sen takana? Player standing. We have come back from worse. Let's go. Go, go, go. Miks toi vieste tonne? Tai eikö se olikin sinä nyt? Mut se oli Sake. Mitä toi Sake pystyy tehdä tuolla? En mä tiedä, ei se mitään. Ei pysty entraa, se pystyy vallaa sen, et ne tulee tänne vaan nopeammin. Minne sä katot? Reististä se poppii. Mä katon siellä reissään tuolla vasemmalla. Miks sä jäät siellä? Miks sulla kestää noin kauan tulla sieltä pois? Kato, nyt kun maini on valmis, sä voit vaan tulla tähän seinään. One enemy remaining. Sä niinku plänttäsi pommi, sä et siihen seisoo, sä... Okei, mä just plänttäsin, ja se lähet taas liikkeelle. Siinä on niinku silleen niinku... sekunnin tauko ennen kuin sä teet mitään muuta. No joo. Don't do that. Meet vaikka sinne kabiin. Meet vaikka jotain kuin toisen paikan. Ne muut kuitenkin väistää. I'm out of here.
kuhan et jää siihen. Koska kun sä jäät siihen, niin jonkun pitää tulla suojaa sua. Jonkun pitää tulla sen paikasta pois suojaamaan sua tai muuten sä kuolet. Joka on, et why butter. Reloading. Okay, what was this? What the fuck? Enemy A. Opponent killed. Good attempt. Mikä vitun järki tässä oli? Mitä me tehdään? Got one. Hyvä. Here. One enemy remaining. Flashbang. I'm out of here. Enemy A. What is that? Our team is down. Not shot. Vaatad. He yritti flashaa tonne, missä mä seisoin jo. Niinku... Jos se ois ollut siellä, mitä helvetti nää tekee? Oisit nähnyt, mitä noi teki tuolla. Siis tuu kattoo, ne varmaan tekee tuulella silleen. Ihan salleen. Haluu. Sattuu aivoihin kattoo tollasta. Siis... Mä en tiedä, yrittiks toi niinku... En mä vittu tiedä, mitä nää tekee. Mut siis toi basically... Venäläinen strategia. Sake vollas ton Kai on ton vitu Spikein kaa ton vitu kolmeikään menee tonne alle. Yrittää tehdä jotain Ukrainan strategiaa, sen takia se epäonnistuu niin pahasti. Silti se onnistuu. Hyvä. Down A. Mä oon yks reissi. Fittu tää tää chamber crosshair. Oliks se ihan liila täplä vaan? Joo. Siis se on mitä helvettiä. Miten se tietää, et niinku sen alla on ketään? Thirty seconds left. Timon. Aseen. Missiin. Tämä on varmaan viimeinen paikka, mistä mä menisin. 10 seconds left. One enemy remaining. Se meinas menee eka. Jep. Äsken. Jos ei sieltä olisi kuulunut hirveet juoksuun, niin se... Sake, älä ota sitä pommia. Sen pitää ottaa se pommi. Vaatsi, että se ei sen tarvi enää, kun se on pommi. Se vie se jonnekin vittuun se valkoja. Let's start this party! Mene B-le vai A-le? Mä teen, mä kurkaan midi mua oppi. Spike drop. I got spike. Ei vaan, siellä oli yksi tapettu. Se saakin saa tapputtua taisin. Meillä on midi lukossa. Kunhan toi vittu Kai ymmärräs kattoo mun vasemmalle. Ei, vaan sit mä menen kattoo vasemmalle. Hyvä. Musta laitaa. Aloita sinne. Voiko se hiilaa mua? There.
One enemy remaining. Spike carrier's down. Oho, vittu. On just sanonut, että tuu vaan B:lle. Se on varmaan siellä alla. Mennään niin pitkään. Eihinkö? Raperdok. Kuka Raperdok? Kuka Raperdok? Jonkun toi spray. Kuka on melkein ulttaamassa, mutta mä en ole Chamber. You want to play? Let's play. Täällä ei oo kettä. Face your fear! Many enemies A. Spike planted. Smart move! Mä menen hirveen syvälle, jää melkein sinne. Mulla on tää keskihallukos. Tuo pakko taas syyver. Ah, ne on siellä sun puolella. Ne on molemmat siellä sun puolella. Se on heavenis. Tuut vaan pois melkein. Pois! Tää on pommi! Mitä sä teet? Kun se tuli sieltä se reihin. And sit me taistelee sen kanssa, kuulet ainakin tonne. Se sit saat voinut vielä saada vielä tapporaat ja se ei saanut pidettyä mitään. Mut sai pitää aseen ja sä vaan juokset tänne ihan turhaa. What the heck? Mieluummin kuolet siihen ja saat sen tapettua, tai kuolet ja saat sen tapettua. Vähän mennyt kun se saa laitettu pois. Niin, pois sieltä pommin luota. Tear them down. Se kaiken vielä. Mä oon jotain yksin, mut se ei haittaa. Hoi vittu, se ampui mua nopee! Niin loppi. Menkää vaan, siellä oli kolme tyyppi. Älä, mitä sä teet? Sulle ei tarvita tonne, sulle pommii. Siinä on maa, siinä on seinä. The hunt begins. One dead. Go to the side. Last player standing. Sä oot siellä ylhäällä, sä voit vaan jäädä sinne ylös kattoon ne se jomman kumman puolen siitä. Se on paljon paremmin jäädä sinne ylös, kun tulet tänne alas. I surrounded by minha familia. We won't lose. Miks mä en ultan? Sä oot ihan sikan porukkaa käväs ultan. Vittu, mä oon tyhmä. Mä mien tonne A:lle. Mä en ehkä ulttaa. Heitä vaan se mulle vaikka. Okei. Enemy remaining. Spike planted.
Flawless. Remember, bullets hurt. Hi, many wounded on. Oh, okay, Phantom. I'm a Phantom, I'm a Rocky Guardian. Sorry, sivulta. One enemy remaining. Spike carrier's down. Spike down, B. No, mitä vittua paljon väärä nappua. Check. Charges. Check. Brakes. Nowhere in sight. Äsken entrasin tuolla ihan sikahienosti tuolla. Pystytkö sä stunnaa sinne pitkälle, jos mä heitän tän botin tonne? Mennä saitiks. Ei haittaa, mä sain. Au. Se mua pää. Mä siis treidan heti kun mä kuolen. Silleen, että jos sä odotat, niin sitähän sekin ehti saa aikaa tehdä, vaikka mitä. Ressasi keijo, ressasi keijo, tää chamberi kattoo. Last player standing. Spike down A. Thirty seconds left. Miksei se nyt ressannu? Ai, siinä ollut ketään. Oi, toi sai toisen chanssi. Se melkein hävisi sen. Last round in the half. Loppu on mene, sun tarvi mene niinku pussaa. Meillä on... No, minä. Kataa, kun jos joku pystyy täältä entriin. Niin sä voit tää... Mennät vaan kummia, vaan kumpaa. One enemy remaining.
switching sides. Ma se oli vika round, voi kakkaa. Tää on just ulti. Mä tajunnu. Tää ei tunnu yhtään siitä, että tää on 9-3. Toi chamberin pelaaminen on niin vitun huonoa. Silti sillä on 14 tappoa. Nice. Pitäkää vaan. Ei tarvi pushaa. Mitä sä teet? Vaan saa pidettyä sen. One enemy remaining. Hyvä. Vaan saa pidettyä sen. Mä kyllä tuun täältä. Don't get stabbed. Bad way to go. Täällä on jossain juna-asema. Mitä? Täällä on jossain juna-asema. Mikä tää mapin nimi oli? Ascent? Joo. Mä aina muistan, että Ascent se toimii. I need to blow something up. Go get him. Joo, kaikki oli jaa. Mä tuun. Joo, ne lähtee roteittaa vissiin. Spike down A. Okei joo. Mitä se sanoo? Activating kill mode. Kill mode. That is a joke. That's a joke. Kill mode. That is the default. Focus now. Eyes off me. Okei joo. Niillä on vähän parempi ase kuin mulla nyt. Bombardia. Spike down B. I'm dead. Missä se on se spike? Seconds left. Miksi se pushasi? One enemy remaining. Here comes the party. 10 seconds left. Mä ehti ottaa se. Ei ehti. Ei ehti.
Tämä vaikka näyttää se. Match point. Time to say goodbye. Ai, sä et mennytkään tänne ylös. Ai joo, en. Mä tulin sieltä. Mä aina tulin sieltä sille oli. Se oli kusuttaja. Mä otetaan oppii. Turhaan juoksin. Koko veen ympäri. Ai, kaikki viis. Nice. Mä tuun sinne päin. Me vaan syyveristä, mut muista lopettaa juoksua jo, koska sinne kyllä kuulee syyverään. Ah, ne jätti Spike. Spike's there. Ah, vittu, stay there. Jep, kato, kun sä juokset sieltä. Niin, kato, kun se ylettyy sinne asti. Se ylettyy sinne asti. Ah, Fade tulee täältä nyt. Kato, kun sä juokset tuolta, niin sehän tulee se alue. Se ylettää tuonne rampilla asti. Kun sä juokit siellä vedessä, siellä joutuu lopettaa se juoksu aika ajoissa, koska muuten ne kuulee. Varsinkin, jos sä juokit siellä neonin juoksu, kun ylettyy varmaan vie pidemmälle. Se on ihan sama alue. Okay. Kato, tälleen musta tuli top fracker, vaikka me oltiin bottom fracker. Good job. Jep, toi chamberi sai yhden taposin jälkeen, kun se, no, ei enää ollut niin lucky. Mitä? Mun paras rauni oli kuin ihan paska rauni. Mä edes vittu tiedä, mikä rauni tää on. Vittu, mä en tiedä, mitä tapahtuu. Tää on joku toka rauni meidän puolustuksessa, mä tapoin koolla. En mä tiedä, mitä mä tein. Jotain. Mä tapoin chamberin 7 kertaa, kuolin kerran. Tapoin Fadein 6 kertaa, ja se tappoi mut 0 kertaa. Okei. Okay.